English. Syyskuun 3. päivä 2016. Mä olen luonteeltani pasifisti ja vastustan sotimista kovastikin myöskin henkilökohtaisissa ratkaisuissani. Ja silloin kun mä niitä päätöksiä tein, niin mä rupesin tutustumaan tähän maailmansodan tapahtumiin, ensimmäisen ja toisen maailmansodan ja näihin. Ja sieltä mä niin totesin vakaumukseni olevan oikea. Mun täytyy nyt tähän pistää, että kun puhutaan laivoista, niin voidaan sanoa, että ehkä pari laivaa on yksi mielenkiintoisimpia asioita, mikä tänäkin päivänä saa toisella puolella niin, niin sanottuisin karvat pystyy ja toisella puolella sitten taas niin teknisenä saavutuksena, niin ne on aivan uskomattomia. Tämä tarina alkaa tästä. Tuossa kohta, tässä on Euroopan kartassa, tässä on Hamburg ja tässä on tämä kanava. Siellä rakennettiin vähän ennen maailmansotia. Kaksi laivaa. Saksalta oli ensimmäisen maailmansodan rauhanehdot vienyt laivakiintiöt niin alas, että Saksa ei kyennyt tekemään juuri lainkaan sotalaivoja. Ja Saksassa päätettiin käyttää ne vähäiset bruttorekisteritonnistot, mitä on käytettävissä, niin tekemällä legendaarisia uppoamattomia laivoja. Niitä tehtiin kaksi laivaa, 250 metriä pitkiä muistakseni. Toisen nimi oli Bismarck. Ja toisen nimi oli Tirpitzin. Ja mä en käy niin kuin sinänsä tätä asiaa kovin syvällisemmin läpi. Tiedän, että tämä herättää valtavasti intohimoja, tunteita ihmisille ja niin edelleen. Lähinnä aina näissä asioissa, kun mä kerron, niin näissä on kytköksiä tietenkin totta kai ydinvoimateollisuutta niin kuin tälläkin kertaa. Mutta tämän tarinan yksi keskeinen elementti on näiden laivoiden liittyvät se kohtalot. Moi. Otin tää TV-lakinkin mukaan. Täällä on Olkiluoto-tunnukset takana kanssa, että näette. Joo. Otetaan nyt tällä kertaa tämmönen vähän niin kuin sotaisampi aihe. Mä luvin joskus sen kirja näistä Saksan panssarilaivoista. Toisen maailmansodan aikaa, Tirpitzin ja Bismarck. Ja nyt mä rupesin tutkimaan vuosien jälkeenpäin, niin näissä oli jotakin ihmeellistä näissä tapahtumissa, koska kerran amerikkalaisilla ja englantilaisilla on pakkomielle muuttaa historiankirjan tieto siitä, että he kykenivät upottamaan ne molemmat. Todellisuudessa näin ei käynyt. Ja mä olen nyt ruvennut selvittämään sitä, että mitä siellä niin kuin todellisuudessa niiden laivojen kohtalo oli sodan loputtua. Ja Tripitsiniä ne yrittivät upottaa useita kertoja ja se jäi sinne johonkin Norjan matalikolle kyljellensä. Sekään ei uponut siis. Ne oli uppoamattomia, niiden tekninen osaaminen oli niin paljon aikansa edellä, että niin englantilaiset ja amerikkalaiset ei saanut niitä pohjaan. Kumpaakaan koskaan. Mä tein tuosta vähän kyselyä, että tietääkö ihmiset, että mikä se historia siinä on. Eipä tietänyt. Mutta sen verran mä sain tuolta lisätietoa
Eli tämä Bismarck oli, lähetettiin tuonne Atlantille sotimaan. Se muun muassa tuhosi Englannin kruununjalokive tykkilaivan. Voittivat niin kuin ihan nokan nokaa vastakkaisin taistelussa. No, se upotteli siellä Atlantissa, toimi tehokkaasti pitkän aikaa. Sitten se meni pahempia vaurioita se korjaamaan. Korjauttamaan tuonne Ranskaan päin. Ja siinä oli se ongelma, että se saaretti se laiva sinne ja laiva oli niin huonossa kunnossa, että se oli niin kuin, se oli pinnalla. Koska ne oli kaikki ne laivat, mitä oli tehty. Molemmat oli mainostettu, että ne uppoamattomia saksalaisia laivoja. Että viholliset ei saa niitä koskaan uppoamaan. Ja tästä tuli sitten legendaarinen tässä Bismarckista ja haluttiin valtavalla laivaylivoimalla upottaa sen. Kapteeni tajusi, että siellä oli saartaren kanssa kutistunut niin olemattomia, että hän ei sieltä enää yhdellä laivalla ulos pääse. Hän teki aika radikaalin päätöksen. No, siinä kävi sitten sillä lailla, että kun sitä ei saanut uppomaan sitä Bismarckia, niin ja siinä vaiheessa, kun englantilaiset rupesivat pommittamaan ja hyökkäämään sitä kohden, niin siellä räjäytettiin se laiva ja se upotettiin saksalaisen kapteeni omasta päätöksestä Valtameren pohjaan. Ja siitä lähti liikkeelle tämä legenda, että niitä saksalaisia laivoja ei pysty upottamaan kuin saksalaiset itse. No. Tämä Tirpitsini kävi myöskin onnistuneita taisteluja, voitti monta meritaistelua. Ja sen jälkeen se komennettiin tuon ihan Pohjois-Norjaan. Se oli siellä tulppana ja uhkasi tätä Venäjä, Amerikan Venäjän välistä liikennettä, just näitä saattueita sieltä. Ja sanottiin aina, että kun Tripitsini lähti merille, niin saattuet hajosivat. Pelkäsivät niin paljon sitä Tripitsini. Merisota oli siirtynyt jo siinä vaiheessa sukellusvene puolelle. Saksa teki satoja sukellusveneet ja taisteli niiden kanssa. Tripitsini ruvetti systemaattisesti englannin ja amerikkalaisten toimen upottamaan. Sitä oli useita pommilaivuja lentoja. Se oli niin kaukana siellä Norjassa, että Englannista ei Skotlannista pystytty lentämään oikein sinne perille. Ja nyt sitten kehittelivät kaikennäköisiä lisätankeja ja muita kaikkia, mitä sitten yrittivät. Mä olen lukenut tästä useita kirjoja tästä asiasta. Ja tässä on jo oleellista se, että sitä Tripitsini vastaan muun muassa lähetettiin tämmöisiä useita pianosukellusveneitä. Ja yritettiin torpedoida sitä, pistää syvyyspommeja ja kaikennäköisiä. Mä yhden tarinan muistan erityisen tarkkaan, kun siinä Tripitsin päälle sinne perään pistettiin sinne meresyvyyteen pommi, pudotettiin se kiinni sinne. Ja tämä kapteeni siirsi näillä ankkuriketjulla, kun laiva ei sattu liikkeelle, niin ankkuriketjulla vinssillä siirsi sen pommin päältä pois. Ja se laiva hypähti, oliko se useita metrejä irti vedestä, se koko valtavan kauhean raskas laiva putosi alas. Se oli rakennettu kestämään 2500 kiloa. No näitä siis tämmöisiä aivan mielettömän kauheita pommeja varten se oli rakennettu, mutta nämä englantilaiset tekivät tuplaisoa, että oliko se joku 2000. Tulee toinen poliisi, tämä on todennäköisesti tänne Keijo Kontti ja sotilassalaisuuksia, joita ei tarvitsekaan ymmärtää. Täällä on sitten ai niitä supotroolien juttuja.
Sitten mä kysyn vielä, että sotilasalustuksen voi kokea hiukan lisää tarkentaa, miksi se kansainvälisen tiedosta, että reaktorista pukkaa PU-239 tonnistojen säteellä 3 kertaa suuremmalla painella kuin jumbojetin moottorista. Normaaliolosuhteessa tämmöistä mun tekemistä tutkimuksista siinä videossa 105 olisi pukannut noopeleita, mutta nyt kun aihe on jarkaluonto, niin nyt siihen suhtaudutaan näin. Tämä on uskomaton. Tämä on uskomaton kuvio. Eteenpäin. 5400 kiloinen pommi. Se oli kumminkin, että sitä yritettiin 2 kertaa isommilla pommeilla kuin mitä se oli suunniteltu kestävä, se tripitsi, niin purotettiin. Oliko se 28 laivuetta, mitä siinä meni, purotti vaan niitä pommeja. Yksi niistä pommeista putosi, oliko se peräkannen läpitte, ja räjähti siellä sisällä, teki reijän pohjaa. Ja taas se laiva oli uppoamispisteessä. Katsokas tämä kontio, tämä kaveri, tämä on tosiaan niin kuin Aku Mikkihiristä suoraan tämä Sisu, eli karhun nimellä, poliisimestari Sisu. Tämä on siis nimenomaan nettien selvästi niin kuin poliisipäällikkö, mikä puuttui tähän mun kirjoitukseen. Huhhuh. Markus Haikara on jäljellä. Ai niitä Supotrolin hiljaa juttuja. Ainako se meni? Milloin se meni kyljelle ja milloin nuri ja mitä milloinkin? Ja aina tuli vain nämä saksalaisen laivan miehistö paikalle. Ja milloin siinä rättiin betonia sisälle ja milloin hitsaskeltiin niitä kuntoon. Ja se saatti aina pysymään pinnalle. Se oli nimensä mukaisesti uppomaton. Ja tämä harmitti suunnattoman paljon englantilaisia ja amerikkalaisia. No, mä eilen viimeiseksi katosin Jimi-dokumenttia. Ja siinä näytettiin sen tarinan ikään kuin päätösjuttu. Ja siinä sanotte, että tuolla 300 metrin syvyydessä, näytettiin vielä niitä syvänteistä otettuja kuvia, 300 metrin syvyydessä makaa Tripitsin ruho, että se upposi. No, tässä kirjassa, kun mä luvin, niin tässä kerrottiin tästä asiasta ihan jotakin muuta. Siinä sanottiin, että tämä viimeisen iskun jälkeen se oli ollut kyljellä se laiva, se ei uponut. Ja se, mikä on vieläkin tiukemmin salattu, niin toinen näistä laivoista, niin päätettiin, saksalaiset uhmasivat systeemiä ja meinasivat tehdä sitten vielä semmoinen muistomerkki heidän osaamisesta ja taidosta. Ja ne menivät sen toisen laivan työ ja täytetti se pohjas oleva reikä ihan vaan betonilla. Ja kun se betoni oli kuivannut, niin sen jälkeen pumpatti se laiva nostettiin ylös. Ja se uitettiin omalla koneella. Siinä oli kuulemma pääakseli vääntynyt, niin se värinnet sen verran, että sitä voittu käyttää kuin puolella nopeudella. Mä en muista, mitä se sitten mahdoi olla. Oliko se joku 17 solmua, kun se normaalisti menee 30 solmulla. Se ajettiin Belgiaan sinne matallikolle. Sitten tehtiin niin kuin tämmöinen tykkialusta, tai siis bunkkeri, tämmöinen rannikkotykistö. Ja sanoit, että kun amerikkalaiset nämä, ja englantilaiset vyöryvät Eurooppaan, niin tämä pystyy puolustamaan tämä yksi ainoa taskupanssarilaivan mahtavilta tykellensä. Se pystyi ampumaan 50 kilometrin säteellä, kykeni peittämään koko Belgian alueet niin, ettei maanapi päässyt. Se oli vielä ihan siinä sodan loppuvaiheessa asti. Niin sen kantama oli joku, ne tyketten kantama, oliko peräti ihan 60 kilometriä, kun ne tykit toimivat. Ja sanoit, että koko Belgiaa miehitytys kesti juuri sen Tripitsin takia niin kauan, että amerikkalaiset eikä englantilaiset ole tuskatanut tulla. Ne pelkäsivät sen Tripitsinin tykkejä niin paljon. No,
tämä juttu oli karsittu pois jo sitten tästä Jimi-dokumentista, ja siinä väität, että se viimeinen räjäytys oli se, mikä on kuupuottanut. No, tässä oli nyt sitten semmoinen ihmeellinen kohta, että kun me ei tarvitse mennä katsomaan Wikipedia, niin siellä sanottiin, että joo, että vielä 1960-luvulla, eikö mennäisikin vielä eteenpäin, jatketaan vielä tästä Belgian tapauksesta. Sitä yritettiin pommittaa valtavilla kantapommeilla ja muilla kaikilla, sitten pommittaa sitä Tripitsiin, ja siitä ei tullut ikämittä. Sitten vihreän viimein, kun amerikkalaiset joukot pääsivät siihen matalikolle, niin ne tosiaan veivät sen laivan ympäristöön valtavat määrät räjähdysaineita. Ja pionerit räjäytti sitä laivaa. Sanottiin, että taas se laiva hypähti siinä, kun se räjähti, niin useita metrejä ylöspäin, 10 metriä maasta irti, mitä siinä puhuttiin siinä kirjassa. Ja sanottiin, että siinä vaiheessa vasta nähtiin se paikattu reikä, mikä Tripitsin pohjalla oli se betonoitu. Sanottiin, että se rysähti alas. Amerikkalaiset totesivat, että se on mahdoton hajotettava laiva, että he ei pysty sitä rikkomaan. Sitten tuli aivan legenda siitä laivasta. No, sota päättyi. Ja nämä amerikkalaiset halusivat nyt sitten muuttaa koko sotahistoriaa sillä, että tehdään näytösluontoisesti tämmöinen demonstraatio Bikini-atolle, ja kootaan ne kaikki laivat sinne. Rivihi on nimenomaan vihollislaivas. Japanin laivastoa. Ja saksalaisia laivoja uitettu sinne atollille viereen. No, niin siellä yritettiin tällä atomipommilla sitten näyttää, että kuin laiva tuppoaa, että atomipommilla ruveta sotia käymään jatkossa. No. Tuossa Tripitsinistä, niin siitä löytyy jatkuvasti uutta dataa. Mä tiesin sen, että amerikkalaiset on hinannut sodan jälkeen näitä saksalaisia laivoja tuonne maapallon toiselle puolelle, sinne Bikini-atollille. Ja sitä on kyseenalaistettu, että eihän nyt semmoisiin valtaviin projekteihin olla voitu ryhtyä. Mutta Amerikka kiinnosti nimenomaan se, että miten atomipommilla pystyttäisiin murskamaan saksalaista ja japanilaista, eli vihollisvaltioiden tekemää tekniikkaa. Ja tästä nyt löyry yllättää yhden laivan jopa nimikin, mikä sinne Saksasta on vietty. Tässä on oleellista se, että Saksassahan ei ollut taistelulaivoja, kun tämä Bismarck ja Tripitsini. Ja tämä valaisi sitä hyvin, että niin todellakin tehtiin, ja sitten just tämä kohtautu. Tämä on nyt Agroforumin juttu. Mä näytän sen tuosta ylilaudasta. Pätkän siitä. Noin. Tämä on siis ylilauta. Ja P.S. Artolle. Atomipommikokeessa käytetty laivan yksi nimi oli Prince Eugen. Prince Eugen antautui Britannia Kööpenhaminassa toukokuussa 1945 ja se luovutettiin, huomakka, Yhdysvaltoihin saaden nimekseen USS Prince Eugen. Amerikkalaisten kiinnostus magneettivahvisti tekniikkaan virkosi suuret osin sen vuoksi, että he löysivät aluksesta magneettivahvistimilla toteutetun tulenjohtojärjestelmän. Yhdysvallat käytti Prince Eugenin ja ydinräjäytystesteissä Bikinin atollilla. Alus selvisi, huomakka, tämä on tärkeä. Alus selvisi uppoamatta kahdesta ydinpommikokeesta ja koska sen säteilyarvot olivat liian suuret, amerikkalaiset luopuivat suunnittelemasta upottaa alus. Huomakka, luopuivat. USS
Prince Eugen hinattiin kuva Jalein Atollen elokuussa 1946, se olisi huppus joulukuussa 28. joulukuuta 1946. Tässä on nämä koordinaatit. Entinen miehisten jäsenten aloitteesta Prince Eugenin vasenpotku irrotettiin 1978 ja nostettiin ylös. Nyt se on laivamuistomerkkinä lähellä kieliä. Kuva teksti on väärä. Prince Eugen oli raskas risteily eikä taistelulaiva. Eli Saksalla ei tosiaankaan ollut taistelulaivoja. Eli jos Amerikka todella halusi testata aidosti näitä taistelulaivoja, niin siinä on mitään muuta vaihtoehtoa, kun hinnata Tirpitsini sinne. Tämä on hyvin tärkeä lisätieto. Prince Eugen on kiistaton osoitus, että ydinpommialueella tosiaan tuotiin Saksasta laivoja, kuten minun piti todistaa. Lisäksi, kuten artikkeli osoitti, myöskään se ei uponnut edes kahdessa atomipommi-iskussa, mikä on totaali trauma ydinpommin ikonisteille. Jos tuokin yksi laiva, niin tuotiin yksi laiva, niin tuotiin kyllä muitakin Saksasta. Mikä on mielenkiintoinen kommentti, että tämmöinen annettiin julkisuuteen kuvasta tästä tilanteesta. Mennään eteenpäin. Ihan pikku piikki vielä tähän. Täytyy lisätä. Mä luvin tuolta mielenkiintoisen lisätiedon. Tämä on niin kuin viimeinen survasu tähän amerikkalaisten itsetuntoon. Niin sinitä laivat joukossa siinä pommikokeessa oli tämmöinen laiva kuin USS Saratoga CU-3. Se uppasi ensimmäiseen ryskäykseen kättelyssä. Eli saksalaiset pysyy pinnassa, japanilaiset pysyy pinnassa, mutta USA omat meni. Ei ole ihme, että tämä on arka aihe. Moikka.